Moi! Minä olen Timo ja olen Orionin toimitusjohtaja. Toivotan teidät kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi Yrityskylän Pienois-Orioniin. Kun minä olin kuudesluokkalainen, Yrityskylää ei vielä tuolloin ollut. Omat ajatukseni taisivat olla silloin lähinnä maanviljelyksessä, mutta toisin kävi. Nyt teillä onkin oiva tilaisuus päästä tutustumaan lääketeollisuuden monipuoliseen maailmaan, mitä kaikkea me täällä teemme. Ja muun muassa minun duunini voi olla yksi niistä, johon pääset tutustumaan. Oho. Timo? Me Orionilla kehitämme ja valmistamme lääkkeitä ja itsehoitovalmisteita, jotka auttavat ihmisiä voimaan paremmin. Pienois-Orionissa pääset tutustumaan erityisesti D-vitamiiniin, joka on hyvinvoinnin kannalta tärkeä ravinne. Me Orionilla tähtäämme huippusuorituksiin kaikessa, mitä teemme. Teemme asiat turvallisesti ja laadukkaasti. Tässä me onnistumme, kun kuuntelemme ja arvostamme toinen toisiamme. Yrityskylässä sinäkin pääset rakentamaan hyvinvointia yhdessä muiden kanssa. Orion on ollut mukana Yrityskylässä jo monta vuotta ja on ollut hienoa saada teiltä, tulevaisuuden osaajilta, uusia upeita ideoita Orionin toiminnan edelleen kehittämiseksi. Odotankin oikein innolla, millaisia ajatuksia Pienois-Orionissa syntyy tällä kertaa. Hienoa, että juuri sinä olet valinnut Orionin. Toivottavasti tapaamme täällä käytävillä. Tervetuloa Yrityskylään ja vietetään yhdessä oikein mukava ja turvallinen päivä.